Mikä morsiusneito murhasi morsamen? Mustasukkaisuudesta tai kateudesta johtuen yksi näistä kolmesta morsiusneidosta murhasi morsamen hääpäivänään. Sinun on selvitettävä, kuka heistä on syyllinen, ja kirjoitettava vastauksesi kommentteihin mahdollisimman pian. Mutta kuka murhaaja on? Suurin osa ihmisistä vastaa väärin, mutta olen varma, että olet älykäs ja tarkkaavainen havainnoija, joka pystyy ratkaisemaan tämän mysteerin. Aikasi on loppumassa. Jos sanot, että se oli Alice, olet oikeassa. Morsian yritti kirjoittaa murhaajan nimen peiliin, mutta hän ei ehtinyt kirjoittaa sitä loppuun. Haluatko lisää mielenkiintoisia arvoituksia? Tilaa kanavani harjoittaaksesi älyäsi joka päivä kiinnostavilla arvoituksilla.